vapaaehtoistyöhön, koulutuksen suunnitteluun, organisointiin, tämän tyyppisiin asioihin ja ihmisläheiseen työhön. Meidän alalta valmistuu kuitenkin niin monen tyyppisiin tehtäviin, että ei tältä kentältä työ tekemällä lopu. Koulutushan on asia, joka tulee aina olemaan olemassa tavalla, niin kuin muodossa tai toisessa, että en usko, että koulutus häviää. Kävin läpi, että mitä ne koulutustarjonnat täällä on. Jostakin syystä kasvatustiede sieltä nousi, että tuolla vaikuttaa kiinnostavalta. Miettiä sitä, että miten opitaan, eikä mitä opitaan. Ja sit mä en enää osannutkaan sanoa, että haluanko mä psykologia vai haluaisinko kasvatustieteitä. Ja sit mä huomasin, että ei itse tätä kasvatuspsykologia, että sehän yhdistää kätevästi nämä molemmat, että mäpä haluaisin, että sitä opiskelee. Ja kyllä niin kun mä lähdin sinne, niin tämmönen opetuskouluttaja, ohjausalan työ niin oli mulla lähtökohtainen. Siinä sanotaan hyvät valmiit. No itsellä on ollut se, että mä oon halunnut ihmisläheisen työn. Semmoinen työhön, jossa pystyy auttamaan jollakin lailla ihmisiä. Minä pidän kyllä kasvatustieteen koulutusta erinomaisena koulutuksena. Se antaa taustat monelle työlle, vaikka se ei suoraan ammattiin valmistakaan, mutta että antaa semmoisia, voisiko sanoa, ajattelun työkaluja, joilla pärjää työelämässä aika pitkälle. Akateeminen koulutus tuo kuitenkin semmoisia eväitä, että me selvitään työstä kuin työstä. Kyllä se, että on tavallaan tottunut kirjoittamaan tietyn tyyppistä asiatekstiä, niin se jo auttaa ja siihen pitkä koulutus harjaannuttaa tietysti, koska kaikki esitetään kirjallisesti. Varmaan semmoinen niin tiedon hankinnan ja tiedon kriittisen arvioinnin taidot on niin se perusjuttu. Sitten se, että mitä on tämmöiset generaalitaidot, mitä työelämä nykyään vaatii oikeastaan kaikilta, niin kyllä se on niin kuin ensinnäkin se yhdessä tekeminen, vuorovaikutus, kommunikaatiotaidot. Verkostoituminen on se juttu, mitä johon pitäisi opiskeluaikana mun mielestä valmistautua tosi hyvin, että sä osaat olla erilaisten ihmisten kanssa tekemisissä, tiedät miten eri alojen, eri kulttuurien. Se ei ole mitään yksinäistä puurtamista kasvatustieteellä työ yleensäkään. Seurataan trendejä ja se ehkä liittyy just tähän, että on koko ajan hollilla se, että Facebook ja yleensä. Niitä tarvitaan tekemään tämmöistä moniammatillista yhteistyötä, eli tavallaan jokainen sen oman pienen palansa siitä omasta osaamisesta ja ymmärryksestä voi antaa sille yhteiselle tavoitteelle. Me tarvitaan nimenomaan tämmöistä tavallaan tahtoa ja rohkeutta tehdä yhteistyötä niin kuin eri alojen ihmisten kanssa. Kasvatustieteilijä saa hirveän hyvät eväät oman tutkintonsa kautta ihmisen käyttäytymiseen, ryhmien toimintaan, organisaatioiden toimintaan, johtamiseen. Siitä on etulyöntiasema, että ymmärtää, että miten ihminen toimii ja miten ihminen oppii. Kasvatustieteilijä maisten tutkinto antaa laaja-alaisen pohjan moniin erilaisiin tehtäviin. Ja opintojen aikana tietysti se oma polku ja se ammatillinen ura vaihtoehto sinne sitten kirkastui. Ja sitten musta ainakin tuntuu mukavalta se, että sivuaineita voi valita hyvin laajasta laitaa ja suuntautua niiden sivuaineiden avulla tavallaan sinne työuralle. Jos vaan on tiedossa, minkä tyyppisiä tehtäviin haluaa, niin sä pystyt aika hyvin itse niin sorvaamaan sen sun opintokokonaisuuden. Ja sitäkin kannattaa sitten kuitenkin miettiä, että meneekö ihan täysin sen työelämän ehdoilla. Mutta haluan korostaa sitä, että oikeasti opiskelijat tekisi rohkeita valintoja siellä opiskeluaikana. Ja se rohkea valinta ei voi mennä vikaan. Et suurempi riski sulla on, että sulla on semmoinen massatutkinto, joka ei sua suuntaa mihinkään, kun sä et oikeasti repäisi. Se ehkä semmoinen niin kuin asenne mun mielestä, että on valmis paitsi kehittää itseä, niin oppii koko ajan uutta. Onko se just sitä elinikäistä oppimista, että aina vähän kouluttautua? Ja kyllä ainakin järjestösektorilla kuulostaa sitten työnantajat on tuotu aika positiivisesti siihen, että
kouluttautua. Aina jollakin on jotkut opinnot menossa, että kyllä se on ihan tätä päivää, että opiskellaan lisää. Että kyllä sitä aktiivisuutta vaaditaan myös siinä työelämässä, että pitää tavallaan osata tunnistaa ne omat vahvuudet ja heikkoudet ja pyrkiä niihin heikkouksiin hakemaan sitten vahvistusta. Se oman itsensä kehittäminen on olennaista. Siitä saa voimaa, hyvin paljon voimaa ja potkua tähän työhön. Kaiken lähtökohta on positiivinen asenne ylipäätänsä uusiin asioihin, muutoksiin. Ja sitten luottamus siihen, että kyllä elämä kantaa. Mun mielestä tärkein taito on luottaa itteensä. Ehkä kasvatustiede on semmoinen varma valinta siinä suhteessa, että meidän alalta voi valmistua niin monenlaisiin tehtäviin. Siinä ei ole tavallaan sitä pelkoa, että joutuisi semmoiseen tiukkaan urapolkuun, joka sitten alkaa ahdistaa tätä. Ja vaikka valmistut mihin ja vaikka otat mitä sivuaineita, niin aina on tavallaan nimiä ovia auki. Että kasvatustieteilijöille maailma on avoinna. Lähtee oikeastaan vaikka mihin suuntaan. Tämä ei rajaa mitään pois, vaan päinvastoin tämä mahdollistaa. Mä oon rintarottingilla, voin aina sanoa, että mä oon kasvatustieteilijä ja mä katselen maailmaa kasvatustieteilijän silmiin.